Nyt jää Eurooppa taakse hetkeksi aikaa. Mulla on aika Indiana Jones-mainen fiilis, kun hypätään potkurikoneella kohti Mama Afrikaa. Semmonen homma. Kohti Afrikkaa. On tammikuun puoliväli ja tuulettua terveisiä Saharasta. Olo käy levottomaksi ja on selvä, että on syytä jatkaa matkaa. Olisi hienoa ottaa Afrikka vastaan mereltä käsin. Mutta ristiriitaiset tiedot laivojen aikatauluista ja määräsatamista saa meidät toisiin ajatuksiin. Puhut rajaselkkauksista Länsi-Saharan alueella ja mahdollisuus joutua pidätetyksi ei varsinaisesti aiheuta mitään suurta innostusta matkaseurueessa. No vaihtoehdoksi jää siis käyttää teräslinnun hopeahohtoisia siipiä ja sukeltaa sinen kautta Afrikan kamaralle. Meidän Marokon kontakti Omar soitti ja sanoi, että se ei pääsiskään meitä vastaan. Vastassa olisi joku Omarin vanha koulufrendi, joku vanha farmaseutti, joka sitten me oli vaihtanut farmaseutin takkinsa elämäntapataiteilijan hommiin. Okei, okay. Welcome. Thank you. I come with my dog. This is Shakti. She had 3 months and she's with me about 4 nights. And she's nice. She's super nice. Shakti. Tilanne on niin marokkolainen. Minne se maailma heittää? Marokko, Marrakesh. Kopea. Hei! Täällä on hyvä meininki. Ihan älytön meidän opas. Mielenkiintoinen. Saa nähdä mitä tulee. Miltä kuulostaa, että jos me oltais tässä Marrakeshissa pari päivää, ja vasta sit lähettäis kohti Atlasvuoria. Vaikuttais vähän siltä, että tänä vuonna ei ole ihan hirveästi lunta. Oukaimeren hiihtokeskus on kiinni, joten me ei ainakaan sinne voida lähteä. Pitää varmaan siis lähteä suoraan kohti Toukkalia. Liikenne on taukoamaton. Kohta täytyy lähteä ylittää katua. Uskaltaako? Ei pysty tietää. Marrakeshissa on semmoinen fiilis, että jokainen olisi matkalla jonnekin, mutta kuitenkaan menemättä minnekään. Liikenne virtaa kuin villintynyt joki pitkin kaupungin pölyisiä katu. Muodostaen tulvia risteyksiin, jatkaen kulkua jonnekin ja lopulta häviten pienemmiksi puroiksi pikkukatujen hämärään. Me haluttaisiin lähteä Marrakeshin torille, mutta meillä ei ole mitään käsitystä, minne Rashid meitä aikoo viedä. Tilanteet päälle heti taas. Äijä hävis, kun tuhkat tuuleen. Pisti meidän taksiin ja johonkin vaan. Hän tulee perässä. Ei muuta, lähdetään sinne. No taksihan toi meidät sit tänne Marrakeshin torille. Kyllä tää on aika tämmönen koko Marrakeshin kiteytymä. Kaikki ne hyvine ja huonoine puoline. Näin päivällä tää tuntuisi olevan kyllä vähän enemmän tämmöstä turistihuijausta. Mut toisaalta en oo kyllä näitä käärmeen lumojeekaan aikaisemmin nähnyt, joten on tässä jotain tämmöstä pikku hohtoa. Sitten iltaa kohden tämä kuulemma pitäisi muuttua aika reilusti, kun tänne pistetään pystyyn safkakojuja, joten eiköhän me vietetä täällä myöskin iltaa. Päivällä Marrakeshissa on 1 miljoona ihmistä liikenteessä, niin yöllä tämä määrä ainakin kaksinkertaistuu. Torilla oli päivällä vähän hiljasta, niin kunnon älämölö nyt illalla. Aivan mahtavaa! Täällä on ihan älytön kilpailu siitä, että kuka koju saa eniten asiakkaita. Yllättäen hyviä spiikkejä. Yksipä heitti kyllä sen verran hyvät spiikit. 117 jäi numero mieleen, eikä mennä syömään. 117 takes us to heaven. We have air conditioning and swimming pool and the balcony. Winner, winner, chicken dinner. Where is Harry Potter? Yeah. We have good price for you. 5 dirham, 25 dirham, 30 dirham. Minti is free. Mitä tuli? Ei mitään hajuu. Tässä on vähän niinku perunaa, varmaan kananmunaa, sipulia. Tää on semmonen
semmonen hyvä makea. Semmonen niinku munakkaa oloinen, mutta tää on kuitenkin peruna. Munakoiso on semmonen perunapaistos. Tosi paljon parempi kuin normi rösti ja paprikaa. Marokkolainen salaatti. Rasidista ei kuulunut mitään koko päivää. Me saadaan kuulla, että se on viettämässä aikaa paikallisen baarin kattoterassilla ja me päätetään liittyä seuraan. Vaikka Allahin silmien alla alkoholia ei tarjoilla päivässä aikaan, niin yön pimeys tuo turvan. Paikallinen jumalahan on sitä sorttia, että mitä se ei näe, se on sallittua. Its name, the Red City. Red City. Yeah, okay. Because it's natural. Yes. And all is like this. Ah. You cannot put other painter colors. Yes. Colors. Yes. It's, yeah. Here in Marrakesh, is the color of the. Ah, the sand. Yes. Okay. Is the color. Marrakesh is plateau, you know, it's flat. Yeah, it's plateau, yeah. Inside, yeah. It's rock. Oh, it's yes. Rock. Okay. Big rock. Oh. After the mountain, you have the desert. Desert, yes. Wow. Yeah. It's crazy. Yeah. Morocco is crazy. It's nice. It's snow, mountain, and desert. Yeah. I love Marrakesh. My baby down on the wedge. Marrakesh ei nuku koskaan. Ilma on lämmin ja olisi siisti jäädä viettämään iltaa vähän pidemmäksikin aikaa. Mutta meillä on aamulla aikainen herätys. Suuntana Atlasvuoret. Me hyvästellään Rashid, joka katoaa Marrakeshin tiivistyvään yöhön. Pakattiin aamulla. Lähti suuntaan kohti Toukkalia. Nyt ollaan noin tunnin verran tultu taivallettu matkaa tänne vuoristoon ja tie on poikki. Täällä on tienrakennushommat meneillään ja homma seisoo. Ei mitään, venaillaan tässä jonkun aikaa ja jatketaan matkaa. Tänään aikomuksena on kiivetä puoleen väliin Toukkalin refugelle. Kaverit oli myymään tähän fossiileja ja erilaisia kiviä sun muita. Ja et ihan välttämättä haluaisi rupea kantaa tonne 4 tonnia, mitä kiviä on. Ihan hienon näköisiä nää on. No niin, ollaan vihdoin täällä Imlilissä. Seuraavaksi me kai tavataan sit meidän opasryhmä. Yeah, vuorille. We are now in the High Atlas Mountains, which is a mountain range which stretches from the Atlantic coast to the Algerian border. Today you are going to head towards the Toukkal Refuge, where you will spend the night there. The next day you have to climb up to the summit, which is situated at 4,176 meters of altitude. Then you ski down again to the refuge. Toukkalin ensimmäinen rekkipäivä alkaa pakkaa kamoja aaseihin ja ensimmäinen etappi pari tuntia käppäillään johonkin kylälle ja syön siellä ja jatketaan siitä sitten joku 2-2,5 tuntia refugelle, niin toi meidän opas ainakin selitti. Ja aivan älyttömän ystävällistä sakki on tää paikallinen porukka, kenen kanssa nyt ollaan täällä liikenteessä. Hyvältä vaikuttaa. Inshallah. Matkaa refugelle on 15-20 kilometriä ja korkeuserokin kertyy 1500 metriä. Aina toisinaista sulkee silmänsä ja toivoo, että kun ne avaa, niin olisi jo perillä. Mut jokainen askel on otettava, muuten matka ei etene. Ollaan nyt tultu ehkä tänne vajaa tonnin verran. Ja vielä olisi sellainen 500 metriä. Korkeuseroa tänne refugelle. Ollaan yö sit siellä ja lähdetään aamulla aikaisin haikkaa toppia. Toivottavasti lumi on sellaista, että pystyttäis laskee alas. Ei ole ihan varma vielä, mutta firnii voisi olla hyvällä munkilla. Jani päätti ottaa tos pikku mehut täällä keskellä vuorta. Kohta tullaan lumelle ja jätkillä on täällä niinku tuore appelsiinimehu tarjolla puristettua versiota.
kai ne noin muuleilla tänne kantaa noin pallurat tänne näin. Päästiin refugelle. Hyvin päivänvalo riittää, vielä aurinkokin paistaa. Nyt ei muuta kuin lähdetään sisälle ottaa paikallista Marokon teetä, Marokon viskiä, minttuteetä huiviin. Kaikki aamu. 8 jälkeen kello. Lähdetään köpöttelee. Keli ihan täydellinen, aurinko paistaa, pikkutuuli tässä viheltelee tässä refugen kohdalla, mutta näyttää tosi hyvältä. This morning I think nice day because the sun is down. I think nice day. Now we go this direction and then we go to before the plateau and then we take the lift and then we go straight to the plateau. Mä kuida. Muhammed vetää täällä joku 130 päivää vuodessa. Ei suksillakaan kylläkään, mutta käy tuossa törmän päällä 130 kertaa vuoden aikana. Pekka, saattaa olla pikkusen hyvässä kondiksessa tää kaveri. Näyttää vähän siltä, että tänä talvena on aika vähän lunta. Mut onpahan nyt jonkun verran. Päästään ainakin laskemaan. Siellä on jonkun verran kiviä. Täytyy vähän katsella, että mistä hiihtää. Mut edetään sen mukaan. Mikä meininki? Tietää käveleensä. Kyllä se jalka nousee silti. Toukkali on tässä takana. Tässä olisi vielä noin parista metriä huipulle. Ape ja Hermano on tuolla jo vähän edempänä. Me Janin kanssa tampataan perästä. Otetaan tälleen rauhallisesti, kun päivää on vielä jäljellä useampi tunti. Topissa. Ei ole mikään helppo haikki. Vaikka onkin näin rautaisessa kunnossa, mutta koville otti. Tämä on absoluuttisesti varmaan yksi Marokon hienompia paikkoja, Toukkalin huippu. Me ollaan nyt täällä Marokon valkoisella vyöhykkeellä. Etelään aukeaa Sahara. Tuossa on jonkun matkaa tuommoista ruskeata vuoristoa. Sitten on vihreä vyöhyke, missä kasvaa vähän puuta ja heinää ja mitä lieneekään. Ja sitten taas aavikkoa, jonka jälkeen täältä pystyy näkemään aina tonne merelle asti. Tsuka sit lentää ympärillä ja tipet painaa tässä menee tässä jaloissa. Tippe on tämmönen paikallinen varpune ja tsukas on alpeelta tuttu musta varis. Ei oo tuulta, aurinko paistaa, lämpöä on ihan reilusti. Hetken kuluttua kun ollaan chillailtu riittävästi, niin eiköhän me näitä lampsia tonne mäkeä kohti. Pikku haikki tuohon siirtymään, että päästään tuohon. Laittaa sukset jalkaa ja hyvänäköistä lunta tässä pätkä ainakin auringon sulattamaan firniin. Näyttää hyvältä. Lasku alkaa. Pitkä haikki, pari päivällä nostu ylös, nyt pääsee suksille. Time to ski, man.
Menin ottaa pannut vielä loppuun. Se oli kyllä ihan siisti päivä, ei voi muuta kuin nauriskella vaan jälkeenpäin, kun hapuilla sitä onkaan. Tää on niin paskana, kun menee tonne ylös. Sitä on niin loppu. Mut sit kun siellä hengaa ja lähtee hiihtää, niin tietää taas et minkä takia. Fiilis on ihan mieletön. Toukkalla tuli vallotettu yksi hyvä lasku takana. Sitä onkin sit hyvä fiilistellä tähtitaivaan alla siemaille vähän Marokon viskiä. Mut iltaa ei voi silti venyttää liian pitkään. Huomenna pitää suoriutua alas vuorelta ja suunnistaa kohti Casablancaa. Omar poimii meidät aamulla kyytiin ja matka kohti Marokon suurinta kaupunkia voi alkaa. 4 miljoonalla asukkaallaan se käsittää noin 10% koko maan väestöstä. Casablanca muistetaan paremmin elokuvasta Casablanca, ja turisteja varten kaupungin onkin rakennettu erilaisia elokuvan lokaatioita, mutta meitä kiinnostaa enemmän originelli Osteri Mummo ja kaikki muu fisu toiminta, mitä kaupungista voi löytyä. There's a hill, which is by that side, and there used to be a White House. And when the sailors, you know, the Spanish sailors used to sail around here, it was a landmark as the White House, which means Casablanca. And that's the way the name, you know, stood, you know, since then. And all the houses are white? Yeah, all the houses are white, all the houses. And Casablanca is not a very old city. It's maybe 150 years old. And it grew when they built, the French built the harbor, which was maybe around 1930. And they built it mainly because they needed to export the wheat from the region of Casablanca, which was rich for agriculture, to Europe, because Europe at that time with the war and so on, they were missing, you know, food, cereals and so on. So that's the way they built the port, and after that the city started growing, you know. It becomes now the, I mean, maybe it represents 60% of the economic activity of Morocco, mainly around the port and industry. Hommat menee niin kuin Strömsössä. Yritettiin päästä Bismarketille, mutta poliisilta sanoi, että ei kameraiden kanssa. Pakataan huomenna kamerat vähän enemmän jemmaa, ja jos sitten pohmi päästään sisälle. Löydettiin toinen Bismarketti. Aika paljon kalaa, aika paljon erilaisia meininkejä kuin Suomessa. Sanotaan näin, että aika positiivinen kalamiehenäkin. Mua vituttaa kalahaju, semmonen niinkö hirveen dunkkis, mutta täällä ei itse se ole. Tää on aika tämmönen pressi. Très bon et très frais. Allez! Allez, Markkari! Meillä on tää, enchanté. No niin, Ykkäri, otatko pikku osterit? Joo, joo. Osterit on hyviä. Eikä paljon fressimmäks meinaa tuu. Nelkä penossa niitä erää just raakilisen. Ujo sitruuna. Jaa, kolme aras. Sitruuna, merivettä ja ötökkä. Ihan sairaan hyvää. Really good. Casablancassa merenläheisyys on käsin kosketeltava. Ja kun on Atlantin rannalla, niin kyllähän meri on itse koettava. Ja vielä kun Jani ja Arto on intohimoisia kalamiehiä, niin kyllähän meidän täytyy jostain vavat löytää ja lähteä noutohommiin. Kalahommia. Kalmaria syötiksiä. Ei muuta kuin syötit Jordaniin. Heittopainoja, iso vapa, ladataan toi kalmarisilppu tonne pitkälle jonkkaan ja jonkunnäköisiä tommosia vähän lahnan näköisiä lätysköitä, että mahdollisesti pitäisi tulla tämmöstä rantahengailua. Itse asiassa nauholle jonkun kalastusfilosofian. Ai kalastusfilosofia. Ei tässä. Kyllä se on tää, kato, se löytyy kaikilla itellä se filosofia. Se on ihan miten se haluu tehdä, että täällä voi hökkyillä tai sitten täällä voi ottaa tälle rauhassa, että siinä on ainakin meikäläisille kalastuksen filosofia. Ei aina voi onnistua. Tällä kertaa meni munat pataan mulla ja Apella. Apella oli yksi fisu kiinni, mutta sekin saa jatkaa elämäänsä. Nyt mennään ottaa vielä yhdet pisset tuohon terassille ja lähdetään ajelemaan kohti Casablancaa illan rientoja. Varpaan välittäen Casablancan rantahiekkaa, olut kädessä ja hymy naamalla, on hyvä nauttia viimeisistä hetkistä Marokossa. Tunnelma saa oivaa lisämaustetta, kun matkan päässä paikallinen orkesteri aloittaa soitannan. Rannalla istuessa on vaikea käsittää, että vain muutama päivä aikaisemmin Toukkalin varjossa lämpötila oli reilusti pakkasen puolella.
Vielä viimeiset siemaukset pullosta ja kunnon yöunet. Vaikka mieli harhailee kuluneissa tapahtumissa, niin suunta on jo kohti seuraavaa etappia. Saharan hiekka jäi toistaiseksi kokematta, mutta nyt matkauttaisi suunnan kohti Lähi-idän hiekkadyynejä.